niin työskentelen tuolla biostatistiikan yksikössä. Eli joka ikinen päivä mä analysoin näitä yliopiston kliinisiä tutkimuksia. Mutta silti mä ajattelin, että täällä mä voisin kertoa siitä, että mitä mä oon tehnyt ennen. Tuolta näkyy, missä firmoissa mä olin melkein 20 vuotta lääketeollisuudessa töissä ja sitten vajaa 4 vuotta kemian teollisuudessa. Niin mä ajattelin, että mä kuvailen vähän niin kuin dataprosessia, datan elinkaarta, mitä se on niin kuin lääketeollisuudessa. Koska siellä on myöskin aina tehty data management plania, mutta joka on hyvin ehkä erilainenkin, mitä täällä yliopistossa nyt suunnitellaan data management planin sisältävän. Joten mä lähden sillä taustalla liikkeelle. Silloin kun mä menin töihin Leirakseen vuonna 1992, niin jo vuonna 1992 suurin osa tutkimuksista syötettiin tietokantaohjelmiin. Ainoastaan muutama pieni tutkimus tehtiin muulla tavoin. Sitten rekrytoitiin lisää väkeä, nimenomaan data management -henkilöstöä. Ja vuodesta 1993 lähtien joka ikinen pienikin tutkimus tallennettiin tietokantoihin. Ei ollut siis mitään muuta vaihtoehtoa. Ja sen datan rakenteen ja oikeellisuudesta vastasi todellakin nämä data management -henkilöt, jotka on niin kuin tietokantojen asiantuntijoita, IT-ammattilaisia, mutta nimenomaan tietokantaan erikoistuneita ihmisiä. Ei niinkään mitenkään siihen IT- ja muuhun puoleen, vaan nimenomaan tietokantoihin. Ja niinpä voisi ajatella, että tämä datan elinkaari, sehän lähtee aina siitä, että kun meillä on tutkimussuunnitelma, niin me ryhdytään suunnittelemaan sen tutkimussuunnitelman ohessa niitä tiedonkeruulomakkeita. Tämä 90-luvulla ne tietenkin oli paperilla, mutta oleellista on se, että lääketeollisuudessa koko ajan istutaan pöydän ääreen study-tiimin kanssa. Study-tiimiin kuuluu tietenkin lääkäri, joka vastaa siitä tutkimuksen kliinisestä osiosta. Siihen istuu aina statistikko, siihen istuu aina tämä data management-henkilö tai henkilöt. Siihen istuu myös study manager, joka vastaa siitä tutkimuksen koordinoinnista ja kokonaisuudesta. Eli tämä nimenomaan tämä lomakkeiden suunnittelu, mitä dataa kerätään, miten sitä kerätään, mietitään yhdessä. Siten se täyttää tavallaan sen statistikon toiveet. Statistikko tietää, mitä se haluaa analysoida sitten studin lopussa. Ja se täyttää lääkärin toiveet. Ja sitten tämä data management katsoo, että se tulee tietokannallisesti hyvin kerättyä jo niihin paperilomakkeisiin. Samaan aikaan tässä suunnitteluvaiheessa tämä data management -henkilö aloittaa data management planin kirjoittamisen. Siihen tietenkin dokumentoidaan se ohjelmisto, mitä tullaan käyttämään, kaikki tietokantojen nimet, mitä käytetään, joka ikisen muuttujan nimi, joka kerätään, joka ikisen muuttujan formaatti, että onko se tekstityyppiä, onko se numerotyyppiä, jos se on tekstityyppinen muuttuja, kuinka pitkä se tekstikenttä on. Jos on numerokenttä, niin kuinka monta desimaalia siinä on. Kaikki suunnitellaan ennalta. Vastaavasti tähän data management planiin kirjoitetaan erityisesti, mitä tarkistuksia me tullaan dataan tekemään. Joka ikiselle muuttujalle määritellään rajat. Välillä kutsutaan pehmeiksi ja koviksi rajiksi, että kova raja tarkoittaa myös sitä, että systolinen verenpaine ei vaikka missään nimessä ole alle 60. Pehmeä raja tarkoittaa sitä, että jos on alle 90, niin kysytään, oletko varma, että se oli alle 90, tai tällaisia. Joka muuttujalle määritellään nämä. Myös suunnitellaan yhdessä, usein statistikko ja data management yhdessä suunnittelee kaikki nämä ristiin tarkistukset. Eli ei riitä se, että yksi muuttuja kerrallaan katsotaan, mitä se hemoglobiin on ja mitä se verenpaine on, vaan katsotaan muuttuja ristiin, että diagnosointipäivä pitää olla aina ennen kuolinpäivää ja niin edespäin. Sen jälkeen, kun lomakkeet saatiin valmiiksi, 90-luvulla siis paperilomakkeet, ja tutkimus saatiin käyntiin, sen jälkeen se tutkimuskeskuksen lääkäri ja siellä olevat hoitajat ryhtyy tietenkin täyttämään niitä lomakkeita sillä tutkimusdatalla. Heti kun tätä dataa alkaa kertyä, niin sinne lähtee lääketehtaalta kliininen monitori, joka tarkistaa joskus otoksella, joskus joka ikisen luvun, että se on siirtynyt sieltä potilaspapereista oikein siihen lomakkeeseen. Joka ikinen luku käydään läpi. Sen jälkeen, kun tämä prosessi on tehty, ja jos tämä kliininen monitori huomaa jotain epäilyttävää,
Hän heti voi kysyä sitä lääkäriltä, että onko tämä systolinen verenpaine nyt oikein. Ja jos tarvitaan korjauksia, niin silloin kun tehtiin paperilla, niin joka ikiseen korjattuun arvoon piti merkata, kuka korjaa, miksi korjaa, milloin korjaa. Ja tietenkin se korjattu arvo. Eli dokumentoitiin tämä muutos jo silloin. Sitten kun nämä lomakkeet tuotiin tänne lääketehtaaseen, niin kaksi tallentajaa tallensi sen saman paperin eri tietokantaan. Ja sen jälkeen data management-henkilö vertasi näitä tietokantoja, että onko siellä joka ikisessä kohdassa sama arvo. Ja jos ei ollut, niin haettiin se lomake ja sitten tutkittiin sitä huonolla käsialalla kirjoitettua lomaketta, että onko toi nyt 9 vai mikä numero se on. Ja sen jälkeen päätettiin, että mikä numero se sitten todennäköisesti on. Tai kysyttiin siltä lääkäriltä. Sen jälkeen tässä data saatiin niin kuin pyöritettiin, tietenkin data management-henkilö pyöritti sitten nämä kaikki tarkistukset läpi, kun saatiin tallennuskuntoon. Ja sen jälkeen, kun niistä tarkistuksistakaan ei löytynyt enää mitään, jos löytyi, niin lähetettiin tietenkin kysely taas sinne tutkimuslääkärille. Jos ei enää löytynyt mitään kysyttävää, niin data pääsi niin sanottuun final draft-vaiheeseen, jolloin statistikkokin sai sitä möyhiä ja kommentoida, löytääkö statistikkokin vielä jotain, kun se koittaa katsoa, että onko siellä mitään huomautettavaa enää. Jos ei ollut, tai sitten kun oli nekin korjattu, niin tuli laatuihmiset kehiin. Laatuihmiset mylläs sitä dataa päivä, viikko, tolkulla, löytyykö sieltä vielä jotakin huomautettavaa. Vasta sen jälkeen data oli valmis. Ja data niin sanotusti lukittiin tai jäädytettiin. Ja sen jälkeen se tavallaan vapautettiin statistiikan käyttöön, jolloin esimerkiksi randomisointikoodi saatettiin avata. Ja esimerkiksi vielä kun mä lähdin vuonna 2010 Orionilta, niin data management-henkilölle varattiin kuukausi työaikaa keskimäärin yhteen tutkimukseen. Jos oli iso tutkimus, niin varattiin vielä enemmän työaikaa. Ja osaatte kuvitella, kuinka paljon tälle kliiniselle monitorille varattiin aikaa, joka kävi niitä potilaspapereita läpi. Ja laatuihminen. Ja tämä dataan käytetty määrä, tämä aika, mikä käytetään tähän datan laadun oikeellisuuden tarkistamiseen, on aika huima. Mutta se myös näkyy siinä datassa. Silloin, kun se vapautettiin statistiikalle, niin statistiikka hädintuskin koskaan löysi sieltä enää siinä vaiheessa mitään huomautettavaa. Vaan rumpsautettiin analyysit kerralla läpi, jotka me oltiin suunniteltu jo tutkimussuunnitelman vaiheessa, kirjoitettiin raportti ja homma oli valmis. Myös mikä on ominaista sekä paperi että nykyisin tietenkin sähköisissä tiedonkeruusysteemeissä on se, että tietokannoissa on niin sanottu audit trail. Eli nykyisin kun kerätään sähköisillä tiedonkeruulomakkeilla melkein kaikki kliinisen tutkimuksenkin data, niin sinne jää jälki. Jos jotakin arvoa muutetaan, niin sinne tietokantoihin, metadatoihin jää jälki. Sinne jää jälki, kenen käyttäjätunnuksilla se tehtiin, mikä oli se edellinen arvo, mikä oli nykyinen arvo. Jos lääkäri muuttaa sitä arvoa, hänen pitää kuitata, minkä takia hän sen muutti. Aika tietenkin tallentuu automaattisesti. Eli jos tästä vielä, sitten kun mä voisin vielä sanoa tästä, että kun ne analyysit oli sitten valmiit, niin jos esimerkiksi tehtiin USAan rekisteröintianomus, niin silloin se data on tavallaan avointa niille USAn viranomaisille. Vaatimus oli aina se, että se originaalidata lähetetään USAn viranomaisille sellaisenaan, ja sitten lähetetään myös statistiikan käyttämä data, jos statistiikka on tehnyt johdettuja muuttuja, esimerkiksi aika kuolemaan. Ja sinne lähetettiin kaikki statistiikkaohjelmat, mitä ne statistikot oli koodannut. Jotta se on avointa dataa niille viranomaisille, jotta ne näkee täsmälleen, mitä ne statistiikot on tehnyt. Ja he voi joko toistaa analyysejä, jos on sitä mieltä, että he haluavat tehdä toisella tavalla, he tekevät sen toisella tavalla. Tietenkään sitä dataa ei koskaan anneta kenellekään muulle. Mutta oleellista tässä on se, että oli ammattilaiset hoitamassa sitä dataa. Ja se aika, mikä siihen kulutettiin, näkyy, se tehdään yhteistyössä ja kaikki dokumentoidaan.
Ja sitten mikä tuli viime vuosina hyvin voimakkaasti on se, että tuli tämmöinen C-disk-standardi. Luotiin standardi, että joka ikisen tietokannan nimi on standardi, joka ikisen muuttujan nimi on standardi tutkimuksesta toiseen. Se tietenkin mahdollistaa sen, että koko projektin datat voidaan puolessa tunnissa yhdistää, eli mahdollistaa tämmöiset tietovarastot. Ja koska siinä on statistiikka myös suunnittelemassa alusta lähtien, niin siinä on myös analyyseille optimaalinen datarakenne. Ja parasta mikä on se, että datassa hädituskin koskaan oli enää analyysivaiheessa virheitä. Tässä oli tämmöinen pieni katsaus, mitä se oli niin kuin lääketeollisuudessa, mikä panostus dataan laitetaan siellä. Nyt jos me verrataan sitä niihin datoihin, mitä mä näen joka päivä täällä Turun yliopiston lääkiksessä vuonna 2016, mun tarvii huomauttaa, että suurin osa datoista, mitä mä analysoin, on väitöskirjaopiskelijoiden datoja, että on erikseen tietenkin valtavan suuret projektit, ja niissä valtavan suurissa projekteissa voi olla omat tietokanta-asiantuntijat, niissä on todennäköisesti monesti omat projektistatistikot. Mutta mä kerron nyt sen datamassan, mitä mä näen. Ja suurin osa on tosiaan väitöskirjaa tekeviä, osa on ihan perustutkintoa tekeviä. Vanhimmat tutkijat, jonka kanssa mä teen yhteistyötä, yksi on tainnut täyttää 80, eli se kirjalle menee sinne asti. Mutta noin 90-95% datoista, mitä mä saan Excelillä. Excel ei ole tietokantaohjelma. Excelillä on omat isot puutteensa. Sen lisäksi tutkija yksin vastaa siitä datan rakenteesta ja datan oikeellisuudesta. Ja ne tutkijat, jotka tajuu tulla meidän tykö lomakkeiden kanssa tai ennen kuin ne ryhtyy dataa tallentamaan, niin me toki neuvotaan niin hyvin kuin me pystytään, ja meillä on aika paljon kokemusta, niin neuvotaan mikä on paras datan rakenne, jotta me sitten vähän myöhemmin päästään analyyseissä optimaalisella vauhdilla eteenpäin. Ja samoin siinä lomakkeen kehittelyssä me toki tuetaan ja neuvotaan. Excel-datoissa kuitenkin käytännössä katsoen hyvin usein on virheitä. Me statistikot tästä keskusteltiin ja todettiin, että meidän tutkimuksissa noin 60-70%, eli 2/3 datoista, joko me tai tutkija havaitaan virheitä siinä analyysivaiheessa. Ja silloin jos mä näen dataa, joka on rakenteeltaan niin huono, niin mä sanon tutkijalle, että mä neuvon, mitä hänen pitää korjata, ja mä sanon, että palaa sen jälkeen, kun olet korjaukset tehnyt. Tämä on nyt sen verran, että ei kannata edes aloittaa. Jos päästään alkamaan, niin voi olla, että nimenomaan poikkeavia havaintoja, kun mä tutkin sieltä datasta, niin mä kysyn, että onko tämä nyt ihan varmasti totta. Ja tutkija menee papereihin ja katsoo, että onko se totta. Joskus tutkijalla on mennyt koko data sekaisin, koska Excelissä sä pystyt 1/2 minuutissa saamaan koko datan sekaisin ja sä et välttämättä sitä huomaa ollenkaan. Muuta kuin sitten, että kun tulokset alkaa olla niin outoja, että sitten me katsotaan, että mistä tästä on kysymys. Joskus data on hyvin luovassa rakenteessa, joka tarkoittaa sitä, että parhaimmillaan, pahimmillaan mä oon käyttänyt monta kymmentä tuntia koodaten sitä dataa, että mä saisin edes sen siihen muotoon, että mä pystyisin sitä analysoimaan. Kun se olisi, jos me oltaisiin neuvoteltu 15 minuuttia ennen sitä datan laittamista sinne Exceliin, niin mä olisin voinut välttyä tältä monen 10 tunnin työltä. Ja se, että mitä mä en uskalla edes arvioida, kuinka paljon nämä tutkijat käyttää tähän Excel-datoihinsa aikaa, se on todennäköisesti satoja kymmeniä tunteja, ja niistä suurin osa on kohtuullisen turhaa. Jos se rakenne, tämä prosessi olisi kunnossa, niin tältä kaikelta vältyttäisiin. Ja kaikelta siltä itkulta ja tuskan kyyneleltä myöskin. Vielä se, että tutkijoiden datat on yleensä kovalevyllä, ja ne usein jää sinne kovalevylle. Sitten kun se väitöskirja tulee valmiiksi, niin ne menee jonnekin. Usein käy myös niin, että uusi tutkija on saanut sen datan joltain edelliseltä tutkijalta, joka on saanut sen edelliseltä tutkijalta. Ja sitten kun mä kysyn, että mistä tämä data tulee, en mä vaan tiedä, kun mä sain sen tuolta, kai se sitten. Eli meillä ei ole minkäänlaista audit trailia joskus näissä datoissa.
Mä nyt tietenkin kerron näitä pahimpia esimerkkejä. Mutta se perusasia, perusjuttu on se, että Excel-työkalu ei ole tietokantatyökalu. Se ei ole hyvä työkalu tämmöisen arvokkaan datan hallinnointiin, ei kerta kaikkiaan. Ongelma on tietenkin se, että ne muut työkalut vaatis tietokantaosaamista. Ja moni niin kuin väitöskirjatutkija tekee tätä ekaa kertaa, niitä kyllä ohjataan, mutta kun niillä ohjaajallakaan ei ole tietokantakokemusta, niin ne ei raukat saa mistään sitä tukea tai koulutusta. Mun silmissä se näyttää siltä. Voi olla, että mä oon väärässä, mutta voi olla, että en ole väärässä. Tampereen yliopisto, jossa on myös datapolitiikka nuijittu, valitan tätä kuvan laatua. Tämä on Tampereelta minun ystäväni kuvannut. ollaan herätty datapolitiikan myötä, joka on hirveän hieno asia, että havainnoidaan, että dataan tarvii saada lisää laatua. Niin haetaan nyt terveystieteiden yksikköön tällaista datahallinnan asiantuntijaa, joka nimenomaan tietenkään ei pysty niitä kaikkia datoja hoitamaan, se on ilman muuta selvä, mutta pystyy antaa vielä enemmän tukea ja apua koulutusta tähän asiaan. Jos te huomaatte, niin tuolla on viimeisellä rivillä, että mitä hänen edellytämme. Ensimmäinen kohta on erinomaista tietokantaosaamista. No sitten mä aina, missä tahansa firmassa mä oon, niin mä mukaudun siihen systeemiin, mitä on olemassa, mitä on mahdollista, mihin on rahaa. Ja mä koitan siinä systeemissä, siinä ympäristössä sitten päästä siihen optimiin, mitä siinä kykenee. Ja niinpä mä ajattelin hyödyntää tämän pienen ajan ja kouluttaa tämmöisiä hyviä pikkuesimerkkejä, miten pystytään sitä dataa, jos ollaan siellä Excel-maailmassakin tavallaan optimaaliseksi saada. Ensimmäinen kysymys tietenkin tutkijalla, että miten sitä dataa kerätään. Kerätäänkö sitä paperilla vai sähköisesti? Mutta monet tutkijat ei tajua sitä, kuinka tärkeää on sanamuodot näissä kysymyksissä. Kuinka tärkeää on miettiä todella tarkkaan myös ne täyttöohjeet, varsinkin jos kerää dataa paperilla. Saako valita vain yhden vai monta vaihtoehtoa ja niin poispäin. Ongelma tietenkin on, että kukaan ei usko teitä, vaikka te sanotte, että valkatkaa yksi vaihtoehto, niin ne ei usko teitä ja merkkaa kaksi vaihtoehtoa. Kun mun on just se mielipide näiden kolmaisen ja nelosen välillä, niin mä merkkaan molemmat. Jonka jälkeen tutkijan täytyy siinä datatallennusvaiheessa sitten päättää, että tallennanko mä kolmosen vai nelosen, koska sille on varattu vain yksi muuttuja. Mä en voi tallentaa molempia. Ja vastaavasti niin sitä lomakkeen täyttäjä pitäisi jotenkin tietenkin motivoida siihen täyttämiseen. Eli motivoida, miksi tämä tutkimus on tietenkin tärkeä. Ja monesti käytetään niin sanottuja validoituja kyselyjä. Ja tutkijalla on hirveä hinku muuttaa jotakin kysymyksiä, kun mä vähän muuttamalla saisin siitä hieman paremman. Mä sanon aina, että ei. Koska silloin sä et voi enää referoida, että sinä olet käyttänyt tätä validoitua kyselyä. Silloin se heti muuttuu, kun sä muutat sitä. Moni ei ymmärrä sitä, että sen lomakkeen testaaminen on ensiarvoisen tärkeää. Nimenomaan niin, että sen tavallaan testaa se aika lähellä sitä tyyppiä, ketä on sitten tulossakin sitä täyttämään. Eli nimenomaan sitä, että onko se terminologia ymmärrettävää sille lomakkeen täyttäjälle. Sitten tutkijat on hirveän innoissaan aina keräämään koko maailman datan samalla kertaa. Niin sitten tulee mun luo kysymään neuvoa, ja mä sanon, että kun pitäisi puolet näistä kysymyksistä tiputtaa pois. Sitten on ihan, että ei kai sentään. Mä sanon, että joo, puolet pois. Koska kukaan ei jaksa vastata tuntikaupalla näihin kyselyihin. Ne pitää olla nopeita, siistejä, täyttä. Lisäksi moni tutkija ajattelee, että kun mä kerään oikein tarkkaan sitä tietoa, niin tästä tulee varmaan vielä arvokkaampi data. Joten ne kysyy työkokemukseni myös vuosissa ja kuukausissa. Mä sanon, että onko se oikeasti väliä, että onko se ollut se henkilö 15 vuotta yksi kuukausi vai 15 vuotta 7 kuukautta töissä. Et mieti vähän, että millä tarkkuudella, että ei se paljon se kuukaudet siinä tuloksissa arvokkaammaksi sitä tee.
Ja sitten monet tykkää kysyä hirveästi avoimia kysymyksiä. Mä sanon aina, että heitä nämä pois. Ensinnäkin sitä, että siinä on tutkijalle ihan hirveä homma, esimerkiksi yrittää luokitella niitä. Yleensä siitä tulee niin epärakenteellista dataa, että sitä ei voida julkaisussa eikä missään muussakaan analyyseissa käyttää. Sitten monesti tehdään niin, kun on vähän lintsattu siitä testaamisesta, niin sitten seuraavalla aikapisteellä ajatellaan, että minäpä vähän korjaan sitä kyselyä. Mutta se johtaa taas analyysin mielessä ihan täyteen katastrofiin, jos kysymykset on muokattu eri aikapisteillä vähän erilaisiksi. Ne ei ole vertailukelpoisia sen jälkeen. Monesti ihmiset miettii, että no okei, mä vältän nämä kaikki ongelmat, jos mä teen sähköisen lomakkeen. Mutta siinä mä sanoisin, että jos kerää vähänkin terveystietodataa, niin mä en ainakaan uskaltaisi sellaista tehdä. Siinä tarvitaan niin kovat asiantuntijat takaamaan sen, että kukaan muu ei pääse siihen dataan käsiksi. Se on eri asia, jos kysyy jotain johtamiskulttuurista, niin sen voi tehdä Webpropolilla. Mutta se hyöty siinä on sitten, jos pystyy tekemään sähköisen keräyksen, että se data on saman tien käytössä, silloin ei ole niitä ongelmia, se data ohjaa siihen, että on pakko valita se kolmonen tai nelonen sieltä, ei voi valita molempia. Siinä tulee sitten taas mietittäväksi sähköisessä versiossa se, että onko siellä pakollisia kenttiä. Jos sä määrittelet jonkun kentän pakolliseksi, niin se vastaaja ei pääse siitä eteenpäin ennen kuin hän on vastannut, vaikka hän ei jostakin syystä nyt tähän kysymykseen halua vastata, tai hänen mielestään hänelle ei ole sopivaa vaihtoehtoa. Joten se täytyy myös pohtia joka kysymyksen äärellä, että onko se pakollinen vai ei. Puuttuvasta datasta moni tietää, että statistikot aina valittaa siitä, jos sellaista on. Mutta moni ajattelee vain, että se puuttuva data koskee sitä vastetta, sitä meidän kiinnostuksen kohteena olevaa muuttujaa. Sillekin on oletukset, että sen puuttuvan datan pitäisi olla satunnaista. Meillä ei saisi olla sellaista tapahtumaa, että puuttuu sitä dataa sen takia, että potilaan tila on esimerkiksi huonontunut. Se on paha juttu. Mutta vielä pahempi juttu on se, että jos meidän tämän tulevan tilastollisen mallin tekijöiden dataa puuttuu. Meillä oli just yksi tutkimus, jossa haluttiin tutkia kahden kyselyn välistä yhteyttä. Mutta tämä kysely, joka me oltaisiin laitettu sen tulostekijäksi tähän malliin, oli jaksanut vastata vain puolet. Ja mä kysyin tutkijalta, että aika kovan hinnan laitat, että jos tämä on sun mielestä hyvä kysely, jonka yhteyttä sä haluat tutkia, niin sä heität puolet subjekteista pois tästä analyysistä. Oletko varma, mitä haluat? Eli nämä taustatiedot on äärimmäisen tärkeä. Ne, mitä halutaan tilastoiseen malliin, ne pitäisi olla mahdollisimman tarkkaan ja täydellisesti kerätty. Jos pysyttäytyy tässä Excelissä, niin kannattaisi opiskella se Exceli, koska Excelissä on paljon myös hyviä työkaluja. Siellä on paljon tämmöisiä mahdollisia drop-down-valikoita, mitä sä voit valita, eli helponnat sitä sun työtä, tallennustyötä. Siellä on myös mahdollisuus tehdä erilaisia validointeja, datan tarkistuksia, mutta niitä harva tietää niiden olemassaoloa. Yksi vaihtoehto on myös tallentaa suoraan esimerkiksi tänne tilasto-ohjelmiin, JMP:hen tai SPSS:ään, joka takaa sen, että se data on ainakin analysoitavassa muodossa. Ne ei ole tietokantaohjelmia, niillä on omat puutteensa sen suhteen, mutta ainakaan ei sitten tarvitse murehtia sitä, että kelpaako se sinne tilasto-ohjelmaan. Ja mahdollisesti sitten hankkia tietokantaohjelmia suoraan, että saadaan ne kaikki tietokannan ominaisuudet esiin. Datan rakenteesta sen verran, että mä edelleen joka kuukausi joudun huomauttamaan tutkijalle, että mulle ei lähetetä nimiä eikä sotuja. Ja sitten ne tutkijat, jotka sen oppii, niin sitten kun mä importtaan sen datan esimerkiksi SASiin, niin mä näenkin, että siellä välilehdellä 2, 3 ja 4 oli ne nimet ja sotut. Ja mä oon aina, että eli me ollaan niin kuin tässä tilassa, että meidän täytyisi nimenomaan saada sitä koulutusta ihan sinne opiskelun vaiheeseen lisää, koska tämä on pelkästään koulutuskysymys. Datan rakenteessa, niin yleisin rakennehan on tämä, että tehdään yksi rivi per subjekti. Mutta on paljon poikkeuksia, jolloin se datarakenne ei ole optimaalinen. Ja silloin mietitään näitä muita rakenteita.
Myös usein tutkija ajattelee, että kaikki data on saatava mahtumaan siihen yhteen Exceliin. Ja sitten parhaimmillaan meillä on satoja muuttuja siis yhdessä Excelissä ja sitten me tuodaan se jonnekin statistiikkaohjelmaan. Mä tykkään ihan hirveästi siitä tavasta, että joka kokonaisuus on oma tietokantansa. Labra on omat, taustatiedot on omat ja niin poispäin. Koska statistiikkaohjelmilla sä pystyt 2-3 rivillä yhdistämään ne kaikki yhteen, jos tarve vaatii. Ja sitten on tietenkin nämä kuuluisat erikoismerkit, niitä pitää välttää. Ja sitten että toi ID tietenkin, jos on monessa tietokannassa, pitää olla täsmälleen samalla lailla joka niissä tietokannassa. Muuten yhdistely ei tietenkään onnistu. Ja sitten pitää tietenkin datasta ymmärtää sellaisia asioita, että esimerkiksi iso A ja pieni A statistiikkaohjelma käsittelee niitä eri tavalla. Päivämäärät on usein kinkkinen asia, että sun pitää etukäteen osata arvella sitä, että saatko sä joka ikisestä tutkittavasta ne päivämäärät, mitkä sä tarvit, saatko sä ne täydellisinä. Jos sä kysyt esimerkiksi medical historia, niin silloin ei ne muista, että onko niiden tehty umpisuolen leikkaus helmikuussa vai maaliskuussa. Silloin sulla voi jäädä kuukausi tai päivämäärätieto puuttumaan. Jos näin on, sä arvelet etukäteen, niin silloin sä teetkin päivämäärästä 3 muuttujaa, päivän, kuukauden ja vuoden erikseen. Eli kaikkia tämmöisiä pikkujuttuja sun pitää ottaa huomioon jo sieltä lähtövaiheesta. Sitten tämä, mikä Excelissä usein tulee, että tutkijat rakastaa värejä, se on ihan kiva, että tykkää väreistä, mutta pahimmillaan tutkija on koodannut tämän ikään kuin tämän treatment-koodin intervention väreillä. Ja mä sanon, että voi kuule, kun mä importaan tämän statistiikkaohjelmaan, niin värit katoaa. Että mun pitäisi olla se treatment-koodi vähän niin kuin muulla tavalla ilmastuna. Ja vastaavasti esimerkiksi labroissa, kun on alle kvantitointirajan, niin jos siellä on näitä pienempi kuin merkkejä, niin mitään keskiarvoa ei pysty niistä laskemaan. Eli nämä on tämmöisiä pikkujuttuja, jotka pitää sitten tietää, niin se data flow menee sujuvammin. Datadokumentointia mä suosittelen nimenomaan tähän tulevaan data management planiin, koska se, että se tehdään eka versio siinä tutkimuksen suunnitteluvaiheessa, mutta se on yleensä tämmöinen elävä dokumentti, eli sitä päivitetään sitä mukaan, mitä tarvitaan. Ja se on myös täydellinen dokumentti tällaiseen datan kuvaukseen. Ihan niin kuin lääketeollisuudessa sinne kirjoitetaan muuttujien nimet, kaikki koodit, mikä on ykkönen, mikä on kakkonen, niin että ne muistaa sitten itsekin parin vuoden päästä. Ja myös tuo on hirveän näppärä dokumentti antaa sille statistiikkoon, että katsoppa tuolta ne koodit. Ja vastaavasti, jos kerää paperilla ja tulee niitä optioita 3 ja 4, niin sun pitää olla tietenkin looginen alusta loppuun, käyttäytyä samalla tavalla ja dokumentoida tonne, että aina jos joku valitsi 2 vaihtoehtoa, minä valitsin tämän ja tallensin sen. Vastaavasti, kun me löydetään näitä datavirheitä, ne pitäisi kaikki olla kirjattuna johonkin, että huomasin tänä ja tänä päivänä tämmöisen virheen ja se korjattiin. Vastaavasti niin datan tarkistuksista ei saa luopua, vaikka tekisi millä tahansa Excelillä, vaan vähimmäismäärä, mitä katsoo, on se, että katsoo, että minimit ja maksimit joka ikisestä muuttujasta, onko ne loogiset vai onko siellä pilkkuvirheitä. Jos mahdollista, niin jos on kaivannut jostain rekisteristä tai potilastiedosta ja dataa, niin pyytää myös opiskelukaveriaan ottamaan jonkun otoksen ja tarkistaa sen datasiirron. Se olisi niin kuin optimaalista. En tiedä, tekeekö sitä kukaan. Ja sen jälkeen taas pitäisi pystyä jollakin ohjelmalla tekemään näitä ristiintarkistuksiakin. Excel ei ole siihen todellakaan paras työkalu. Ja sen jälkeen, kun saa sen Excel-datansa valmiiksi, se siirretään statistiikkaohjelmaan, mutta se siirtokin pitää tarkistaa. Sekin pitää validoida, että jos siirtää dataa ohjelmasta toiseen, että se on mennyt oikein. Erityisesti päivämäärien kanssa on yleensä paljon ongelmia, koska Excelissäkin sä voit vaivihkaa pistää useampaankin päivämääräformaattiin, ja sitten ne siirrot ei usein kovin herkästi kestä.
Me ollaan biostatistiikan yksikön nettisivuille yritetty laittaa tämmöisiä ohjeita ja neuvoja sekä lomakkeen suunnittelusta että sitten esimerkkejä niistä kysymyslomakkeista ja miten tätä dataa voisi tallentaa ja kerätä. Siellä on myös näitä kaikennäköisiä vinkkejä ja neuvoja. Ja jos joku tietää, mistä muualta tutkijat sais tukea ja koulutusta, niin kertokaa minullekin. Koska meillä, mä yritän opettaa sitä biostatistiikan kurssilla, mutta se on tosi, tosi pieni raapaso ja se tulee lääkiksessäkin myös tokana opintovuonna, niin tuskin sitä kovin moni muistaa sitten enää, kun tekee väitöskirja. Kiitoksia. Onko kysyttävää? Mä voisin kysyä tässä. Kiitos, tämä oli todella mielenkiintoista tulla yritysmaailmasta ja tänne, ja varmasti on erilaista se toiminta. Niin oikeastaan, mä en tiedä, onko sä tutustunut siihen meidän datapolitiikkaan, ja siinähän koulutus on yksi osio, niin olisiko sulla itsellesi itse asiassa antaa vinkkiä, että miten sä ajattelisit, että missä vaiheessa kannattaisi ja millä tavalla tätä aineisto-osaamista sisällyttää? Joo, olen tutustunut datapolitiikkaan ja mun mielestä datapolitiikka on hirveän hieno asia, että jos ne ehdot pystytään täyttämään, niin mulla ei ole enää tämmöisiä kalvoja muutaman vuoden päästä. Mä toivon sitä todella. Mun mielestä monessa, esimerkiksi lääkiksessä, tämä biostatistiikan kurssi on todellakin liian aikaisin. Ja mun mielestä pitäisi olla tämmöisiä niin sanottuja valinnaisia kursseja, koska ainakin mun opiskelijat sanoo sitä, että he haluaisi silloin tulla tälle kurssille, kun heillä sitten on just ne syvärit tulossa. Ongelma on se, että jokainen tekee ne syventävät opinnot eri aikaan. Ja sen takia se pitäisi olla joku sellainen instanssi, joka pitää sitä suurin piirtein kerran kahdessa kuukaudessa pikainfo tai jotakin muuta. Koska myös kaikki väitöskirjaopiskelijat on niin eri vaiheessa. Mutta myös pitäisi olla mun mielestä täälläkin joku henkilö, jolta voisi mennä kysymään neuvoa. Eli nimenomaan esimerkiksi mitä toi Tampereen yliopisto haki, siellä haettiin yksi henkilö tai haetaan. Ja nyt ne on sopinut sillä tavalla tämän henkilön palkkauksesta, että joka apurahahakemuksessa varataan ikään kuin datahallintaan rahaa. Ja sillä rahalla tämä henkilön palkka maksetaan. Kiitos. Voi olla, että me ollaan sinun yhteydessä vielä tässä datapolitiikan projektiryhmä, kun aletaan toimeenpanemaan niitä käytäntöjä. Kiitoksia erittäin paljon. Tämä oli valaiseva esitys.